Yeah. Yeah. Tada! Hei! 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 Hei, hei! Hei, te täällä! Ja te siellä! Joo, minä välillä juttelen kameralle ja katson kameraan, koska tämä tapahtuma, tämä kuvataan. Mutta ei hätää, vain lavalla olijat näkyvät. Siis, tervetuloa, te täällä ja te siellä. Aalto-yliopisto Junior Tiedeteatterin tapahtumaan pelisuunnittelu, luovuus, taide ja tiede. Wow. Joo, tervetuloa vaan. Minä olen itsekin ollut luova ja olen kehitellyt tällaisen peukkupelin. Joo, ja tämä on niinku testausvaiheessa, niin minä mielelläni testaisin sitä teidän kanssa. Tässä on niinku ajatuksena, että seuraatte tätä minun peukkua. Pip, pip, näin. Kun peukku on näin, niin teidän ilme on ihan vaan semmonen, olisiko tämmönen niinku tavallinen tai niinku vähän tähän. Eli näyttäkääs. Siis te ei tarvitse näyttää peukkua, vaan siis tämä peukku, te seuraatte peukkua ja sitten naamalla näytätte, ja tässä ei ole ikärajaa. Joo, aika hyvä, tavallinen ilme. Näin, kuka arvaa mikä tämä on? Se voi ihan tehdä, joo kyllä, se on hymyillä, ja sitten voi vaikka ha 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 ha, ha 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 ha. Ja se voi tosiaan olla ihan tekonaurukin, ha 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 ha, näin. Ja sitten kun peukku menee pip pip alas, niin just joo, menee huonosti. Ai. Hyvä. Nyt testataan. Oletteko valmiit? Te olette valtavan hyviä. Next level. Okei. Pitää vielä kehitellä. Te olitte ihan super mahtavia. Ja sitten todellakin seuraavalle tasolle. Täällä Aalto-yliopistossa, täällähän opiskellaan ja tutkitaan tiedettä, taidetta, taloutta ja teknologiaa. Ja tiedättekö, kun tutkii jotain tai opiskelee, niin on hyvä olla sinnikäs. Eikä niinku antaa periksi. Sitten on myös oikein hyvä juttu, jos sinulla on utelias ja ihmettelevä mieli. Joskus tulee mokia, niin kuin pelatessa, mutta virheitä ei pidä pelätä. Niiden kautta voi löytää jotain aivan uutta ja kiinnostavaa. Miten on? Te täällä ja te siellä. Oletteko uteliaita? Aha, osa on, osa ei. Osaatteko ihmetellä? Molemmat vastaukset ovat hyviä, koska nyt te olette lasten ja nuorten omassa yliopistossa, Aalto-yliopisto Juniorissa, oppimassa ja tutkimassa. Eka kysymys. Hirveän vaikea. Missä kaupungissa olemme? Espoo, kyllä. Kyllä, Espoo. Ja Espoon kaupunki on muuten järjestämässä tätä tapahtumaa. Toinen kysymys. Minkä niminen on tämä rakennus, missä me olemme? Mikä? Mitä sä? Marsio, kyllä. Joku muukin sen tiesi.
Kyllä, tämä on Marsio ja tämä on nimetty kuuluisan suunnittelijan ja arkkitehdin Aino Marsio Aallon kunniaksi. Hän opiskeli täällä kauan aikaa sitten. Ja minä puolestani olen ajattelija A. Oisram. A. Huutomerkki Oisram. Tiedättehän Marsio, Oisram, ymmärrättekö? Ei. Marsio, Oisram, Marsio, Oisram. No ei se mitään haittaa. Olen joka tapauksessa siis Oisram. Ja täällä Marsiossa, täällä voi oppia uusia juttuja. Täällä tehdään elokuvia muun muassa. Joo, täällä voi tavata elokuva-alan ja lavastuksen opiskelijoita. Täällä voi tavata aivotutkijoita ja hei, myös pelisuunnittelijoita. Ja siksi meillä on täällä tänään kiipeilijä, tietokonepelien velho, tekniikan tohtori, taiteiden maisteri, kung-fu-koodari, supervoimien liikuttaja, eli tietokonepelien professori Perttu Hämäläinen! Wow. Ihan vaan tämmöinen nopea kysymys, Perttu, että tämä mun peli, niin olisiko tässä mitään niin kuin mahdollisuuksia? Joo, kyllä se aika kiinnostavalta vaikuttaa. Sä voisit seuraavaksi vaikka miettiä, että mikä siinä on se tarina, että miksi ne pelaajat seuraa sitä peukaloa. Hyvä idea. Jatkan kehittelyä. Ja sitten toinen kysymys sinulle. Ja kerro totuus. Okay. Pitääkö paikkansa, että sinä olet koodannut ja tehnyt ekan pelisi jo, siis mitä, 9-vuotiaana? Joo, kyllä pitää paikkansa. Tosin aika yksinkertainen se oli, etenkin kun vertaa nykyisiin peleihin, mutta kuitenkin. Ai sä oot niinku edistynyt siitä? No joo. Hyvä. Sekin on ihan kiva kuulla. Ole hyvä. Kiitos. 9-vuotiaana. Okei, moi. Mä oon tosiaan Perttu ja tosi kiva olla täällä kertomassa teille, miten me tehdään ja tutkitaan pelejä täällä Aallossa. Mä puhun tässä ensin vähän siitä, että mitä kaikkea pelit on ja sitten mitä kaikkea pelisuunnittelijan on hyvä osata. Mitä tietoa esimerkiksi voi hyödyntää. Mutta ensin vähän lyhyesti meidän tutkimusryhmän töistä. Hei, kiipeilee! Kyllä, jotta tiedätte, mistä mä tuun. Eli tämä on meidän ryhmän ehkä tunnetuin projekti, tämmöinen digitaalinen kiipeilyseinä. Maailman ensimmäinen kiipeilyseinä, jossa pelaajia seurataan konenäöllä ja siihen heijastetaan tuollaista vuorovaikutteista peligrafiikkaa. Ja vaikka me tehdään monenlaista tekoälystä tunteiden tutkimukseen, niin ehkä mun kaikista oma juttu on liikuntapelit. Eli me koitetaan kehittää pelejä ja teknologiaa, jotka tekee liikkumisesta hauskempaa ja motivoivampaa, ja sitä kautta toivotaan, että parannetaan hyvinvointia. Jotta tutkimuspelit saataisiin oikeasti ihmisten pelattavaksi, ja niillä olisi jotain vaikutusta, mun ryhmästä on lähtenyt myös yritys Valomotion, jonka näitä kiipeilyjä, trampoliinia ja muita pelejä voi pelata sisäliikuntapuistoissa ympäri maailmaa, esimerkiksi superparkeissa Suomessa. Wow. No niin, sitten varsinaiseen asiaan. Eli pelit voi olla monenlaista, mutta mikä voisi olla jotain, joka erottaa ne Google Classroomista tai Google Docsista? Siellä? Niin voi niinku, sä voit periaatteessa, siinä on joku tarina, jota sun pitää seurata ja sitten sun pitää yrittää saada tai niin jossain peleissä, niin sun pitää saada se niinku, sitten tarina etenemään. Niin, että peleissä pitää saada tarina etenemään. Kyllä. No. Joo. Onko muita ajatuksia siellä? Pelit voi olla myös sellaisia, että pitää olla viimeinen siellä kentällä, mikä on kukaan hetissä. Aivan. Niin pelissä voitetaan ja hävitään, voisiko sen noin sanoa? Kyllä, joo. No, pelit on minusta pääasiallisesti paljon hauskempia kuin Google Docsit. Sekin on ihan totta. Ja ehkä se on, että pelejä pelataan vapaaehtoisesti esimerkiksi. Ihan vaan sen takia, että ne on hauskoja tai muuta. No niin, mutta
Pelit on tosi monenlaisia. Tässä esittelen erilaisia mun omia suosikkipelejä, mutta toisaalta on tällaisia massiivisia avoimen maailman seikkailupelejä, joita voidaan tehdä esimerkiksi monta vuotta yli 100 ihmisen tiimillä, eli valtava määrä työtä menee siihen. Ja toisaalta on sitten tällaisia yhden hengen hittipelejä, indie-pelejä, niin kuin Baba Is You, kotimainen Arvi Teikarin peli. Katsotaan siitä pieni pätkä. Eli tässä pelaaja ohjaa tätä Baba-hahmoa, joka työntää asioita. Kohta näkyy. Mutta se jännä juttu on, että nuo työnnettävät asiat samalla määrittää pelin säännöt. Eli nyt kun toi sana rock eli kivi siirretään tuohon ja tulee rock is you-sääntö, se tarkoittaa, että sinä oletkin nyt kivi. Eli ne säännöt muuttuu koko ajan. Tämä on tosi ihan nerokas ja tämmöinen aivoja poimuttava pulmapeli. Voin lämpimästi suositella. Itse en tosin ole päässyt kovin pitkälle, nyt se menee tosi vaikeaksi aika nopeasti. Sä oot silti rock. Kiitos. Joo. Ja yksi hyvä tapa keksiä uusi peli on ensin keksiä lelu ja sitten keksiä siihen vaikka haasteita ja kenttiä. Ja meilläkin tuo kiipeilytutkimus lähti siitä, että me ensin leikittiin ja projisoitiin erilaisia kuvia ja animaatioita kiipeilyseinälle. Ja tässä on toinen esimerkki. Tämä on yhden päivän tämmöinen mun harrasteprojekti, tehtiin lasten kanssa. Eli me tehtiin tuollaiset simppelit parkour-kiskot ja sitten keksittiin niille erilaisia haasteita, eli pelin kenttiä. Tehtiin siis liikuntalelusta liikuntapeli. Me testattiin ensin ihan vaan tällaista tasapainoilua ja kävelyä eri tavoilla. Sitten me kokeiltiin yhdistää nämä kiskot ja rekkitanko. Sitten mun lapset vielä keksivät, että nämähän voi kääntää toisinpäin. En ollut itse ajatellut sitä ollenkaan. Ja niitä voi käyttää tasapainolailtana. Ja sitten kun voi tasapainoilla 2 jalalla, 1 jalalla, 1 tai useammalla kiskolla, niin noista voi saada tosi monipuolisia kenttiä. Ja haastetasoa ihan saa tarpeeksi. Wow. Nyt me voitaisiin kokeilla samaa. Leikitään tällaisella liikemittarilla. Eli kaikilla, joilla on älypuhelin, niin siinä puhelimessa on nykyään liikemittari. Puhutaan myös liikeanturista, eli se mittaa vaikka kallistusta ja sillä voi ohjata peliä. Mutta me tänään rakennetaan liikemittari itse palikoista. Koska jos palikat laittaa tuolle pystyyn päällekkäin, niin niitä voi käyttää mittaamaan, että onko liike liian nopeata. Eli jos liikkuu liian nopeasti, sitten ne palikat tippuu. Ja Oisram, sä voisit olla meidän testipelaaja. Voisiko nämä nopat olla niitä palikoita? Joo, ne on oikein hyvät. Niin nyt me voitaisiin yleisön kanssa keksiä sulle niitä pelin kenttiä tai haasteita, että mitä Oisramin pitäisi tehdä ilman, että palikat tippuu. Ideoita? Siellä? Vaikka kävellä tai juosta. Kävellä tai juosta. Voinko mä tällä paikallaan, kun mut on merkattu tähän ton kameran takia. Käykö tää? Juokse vähän nopeammin. Aika hyvä. Siellä mustapaitainen. Mennä kyykkyyn. Kyykkyyn. Okei. Nyt nää ei oo tälle kohdilla, tää on tosi jännää. Okei. Ja näin. Hienoa. Täällä on lisää ideoita tulossa siellä mustapaitainen. Yritä pyörähtää ympäri ilman, että ne kaatuu 2 sekunnissa. Yritän pyörähtää ympäri ilman, että ne kaatuu mitä? 20 vuodessa? Ei kun siis... Ai siis hyvänen aika tähän. 20 sekunnissa. Okei. 2 sekunnissa. Enkä huijaa, enhän. Hop! No eikö peleissä huijata aina kun voi? No joo, totta. Tai Tuleeko vielä vähän joku? riippuu pelistä. Kuinka siinä? Kokeile hyppiä ilman tekoa. Onkohan se edes mahdollista? Hei! Wow! Aika hyvä. Tämä Annetaan aplodit. tuli, kiitos. Nämä oli hyviä. Okei. No niin, me ollaan nyt kokeiltu tehdä peli tuolle lelusta keksimällä siihen tavoitteita tai kenttiä. Mutta sitten on kuitenkin esimerkiksi pelirunoja, eli game poems. Anteeksi, mitä? Kyllä. Eli ne yhdistää runouden ja pelien keinoja, ja niissä ei välttämättä ole sitten tavoitteita. Ne vähän rikkoo rajoja.
Tämä on tämmöinen aika uusi alue, josta on tuore kirja, jonka kirjoittaja Jordan Magnusson vieraili meillä Aallossa viime vuonna muistaakseen, ja hänen esityksen voi katsoa YouTubesta. Mutta katsotaan nyt yksi hänen peliruno. Peliruno. Mä pelaan tässä mustaa neliötä. Siellä on aika monta. Mitä tässä oikein tapahtuu? Mä kysyn joltain, joka ei ole vielä vastannut siellä. Joo, eli muut leikkijät tai pelaajat hylkii tota. Joo. Mä hylkiin sitä. Kyllä. Ja sen runon nimi onkin Loneliness, eli yksinäisyys. Musta on ihan tajuttoman siistiä, että vain noilla mustilla neliöillä ja musiikilla voidaan luoda tällainen tunnelma. Liikuttava runo! Liikuttava runo! Ei saa ruveta palikat liikuttaa noin. No niin, hyvä. Kiitos. No niin. Jes, nyt me tiedetään vähän siitä, mitä kaikkea pelit voi olla. Käydään lisäksi nyt seuraavaksi sitten pelisuunnittelua. Että mitä kaikkea osaamista ja tietoa pelisuunnittelija voi hyödyntää. Ja ehkä kaikista oleellisin pelisuunnittelijan tehtävä on, niitä on monia, mutta on sääntöjen suunnittelu tai mekaniikkojen suunnittelu. Ne säännöt määrittelee, miten pelaajat ja pelin osat vaikuttaa toisiinsa. Eli tämä edustaa niin sanottua systeemiajattelua, koska pelit voi olla tosi monimutkaisia systeemejä, joissa on monta osaa. Mutta pelisuunnittelu on myös taloustiedettä. Kuinka moni on pelannut Monopolia? Yes, yleensä melkein kaikki. Eli pelisuunnittelu on taloustiedettä, koska aika usein ne säännöt määrittelee, että mistä pelissä saa rahaa ja mihin sitä rahaa voi käyttää. Monopolin säännöt voi tiivistää siihen, että rahalla voi ostaa kiinteistöjä, eli katuja, asemia, niin edespäin. Rakennuksia sitten niille, joo. Ja kiinteistöillä voitaisiin saada lisää rahaa muilta pelaajilta, kun niitä pitää maksaa vuokraa. Eli rahalla kiinteistöjä, kiinteistöillä rahaa ja niin edespäin. Se toistuu ja siinä. Tästä seuraa se, että rikkaat rikastuu, köyhät köyhtyy. Se pelaaja, joka pääsee esimerkiksi ensin edelle, niin se aika usein myös voittaa. Ja tämä saattaa olla muille vähän tylsää, koska miksi pelaisi, kun kuitenkin häviää, jos tietää, että ei tästä enää pääse eteenpäin. Vaikka toki voi olla onnekas nopan heitto, mutta keskimäärin se menee näin. Okei, jos mietitään, että miten talouden säännöt voisi tehdä paremmin, niin Katan on hyvä esimerkki siitä. Ja Katanin säännöt menee lyhyesti näin. Eli jokainen pelaaja heittää 2 noppaa vuorollaan. Ja jos siitä nopasta tulee vaikka 9 2 nopalla, niin sitten toi laatta, jossa on 9, se tuottaa raaka-aineita, vaikka villaa, viljaa, tiiltä, näin poispäin. Ja sitten jos siinä on siinä laatan vieressä kylä, niin kuin tuossa on 9 laatan vieressä, niin sitten ne raaka-aineet saa itselleen. Ja sitten taas niillä raaka-aineilla voi rakentaa lisää kyliä. Eli kylillä saa raaka-aineita, raaka-aineilla saa kyliä ja niin poispäin. Eli samanlainen semmoinen kehä kuin Monopolissa. Et rikkaat rikastuu. Yes. Näin. Mutta Katanissa on lisäksi rosvosääntö. Mitä? Kyllä. Rosvot. Eli se on tehty siihen jarruttamaan sitä, että se pelaaja, joka on ensin edellä, niin se ei pääsisi karkaamaan liian nopeasti, että se peli pysyy jännempänä. Ja miten rosvo toimii? Se toimii näin, että jos joku heittää 2 nopalla 7, se saa varastaa toiselta pelaajalta kortin, siirtää rosvoa ja ottaa sen kortin. Ja aika usein tapahtuu niin, että siltä, joka on johdossa, varastetaan kortti. Ja toisaalta kaikki, joilla on yli 7 korttia, joutuu heittämään ne ylimääräiset pois. Ja aika samanlaisia sääntöjä meillä on myös yhteiskunnassa, eli tulonsiirtoja rikkailta köyhemmille ja verotusta, rikkaiden verotusta. Ja Katanissa tämän toteuttaa rosvosääntö, Monopolissa sitä ei juurikaan ole. Mutta miksi rosvo tulee just numerolla 7? Tästä päästään matematiikkaan, koska 7 sattuu olemaan yleisin heitto 2 nopalla.
Ja nyt tämä kaavio on 2 nopan todennäköisyysjakauma. Eli tuossa vaakarivillä on nuo numerot, eli kaikki mahdolliset numerot, mitä voi heittää 2 nopalla. Sitten nuo palkit kuvastaa sitä, kuinka todennäköisiä tai yleisiä ne on. Ja 7 on yleisin, keksiikö kukaan miksi? Siellä takana. Sen takia, koska se on todennäköisesti sen takia, koska se jo, koska ne on tosi suuret, niin tää on se tosi hyvä on, että tulee 6 ja 6 tai 5 ja 5. Aivan. Oikein. Eli on tosi monta tapaa heittää 7, 1 plus 6, 2 plus 5, niin poispäin. Mutta on vain yksi tapa heittää 2 tai 12. Vau! Kyllä. En oo tiennyt. No niin, eteenpäin. Taloustieteen lisäksi fysiikka on tosi yleinen pelin sääntöjen perusta, kuten esimerkiksi Angry Birdsissa. Ja tätä on moni varmaan täälläkin pelannut. Fysiikkaa teillä ei ole vielä ollut koulussa, mutta se on tiede, joka tutkii luonnonlakeja, kuten vaikka painovoimaa. Ja Angry Birds simuloi eli matkii fysiikan sääntöjä, kuten esimerkiksi, että painovoima saa asiat tippumaan ja asiat voi töniä toisiaan. Pelifysiikkaa on myös monenlaista. On esimerkiksi vesifysiikkaa, eli matkitaan sitä, että miten vesi valuu ja näin poispäin. Ja tämä on esimerkki pelistä, joka perustui vesifysiikkaan ja oli tosi menestynyt vuonna 2011. Ja uudemmissa peleissä suomalaisen Colossal Orderin kaupunkisimulaattori City Skylines 2 vie vesisimulaation ehkä pisimmälle, tai vesifysiikan, eli siinä mallinnetaan järviä, jokia ja myös pohjavettä, ja vaikka miten pohjavesi saastuu. Ja joo, sitä voi yrittää säästää. Jep. Mutta mennään nyt vähän syvemmälle, että miten se fysiikka tarkalleen toimii peleissä. Ensin pitää muistaa, että pelit koostuu yksittäisistä kuvista, peräkkäisistä kuvista, ja joka kuvalle pitää luoda säännöt, mitä muuttuu niiden välillä. Ja me voitaisiin nyt katsoa, miten ne säännöt voisi mennä tällaisessa yksinkertaisessa esimerkissä kuin putoava pallo. Tehdään putoava pallo, joka toimii fysiikan sääntöjen mukaan niin kuin oikein. Jos mietitään, miten se pitäisi toimia, niin ensin on varmaan se, että sen pitää mennä alaspäin. Ja tässä on esimerkki ohjelmakoodista ja matematiikasta, jolla tämä voidaan tehdä. Eli joka kuvalle katsotaan, mikä sen pallon korkeus on, ja sitten niitä muutetaan silleen, että siihen lisätään nopeus. Eli uusi korkeus on vanha korkeus plus nopeus. Ja tämä toistetaan joka kuvalle. Katsotaan, miten se toimii. Joo, selvästi. Perttu, siinä on ongelma. On. Se on liian yksinkertainen sääntö, se ei vielä kata kaikkea. Okei. Katsotaan, mitä lisäsääntöjä tarvitaan. Ja jos ei nyt vielä välitetä siitä, että se menee lattian läpi, niin kuin se selvästi menee, niin katsotaan vaan tuota putoamisliikettä, niin mitä eroa siinä liikkeessä on näiden kahden, tuon oikean pallon ja pelipallon välillä. Joo. Että se pomppaa. Totta, pomppaaminen puuttuu. Mitä muuta? Laajenee, joo, ja se johtuu itse asiassa, sä pääsit just sen oikean asian jäljille, se johtuu siitä, että se liike nopeutuu ja sitten toi kameran kuvassa se silleen venyy sen nopeutumisen vuoksi. Jep, eli oikean pallon nopeus ei pysy samana koko ajan, vaan se kiihtyy, ja se johtuu siitä, että fysiikassa siis painovoima ei vaikuta suoraan paikkaan, vaan se muuttaa nopeutta. Ja nyt me voidaan lisätä sinne sääntö nopeudelle, tehdään sille samanlainen tommonen joka kuvalle päivitys. Eli uusi nopeus on vanha nopeus plus painovoiman aiheuttama niin sanottu putoamiskiihtyvyys. Tämä on fysiikan tämmöinen perustermi. Katsotaan, miten se toimii. Eli No, nyt se mutta kiihtyy. ei. Joo, ei, vielä tarvitaan vähän lisää. Totta. Eli nyt se menee ja lattia läpi, ja se me voidaan korjata lisäämällä niin sanottu ehtolause. Mikä? Ehtolause, että jos korkeus on pienempi kuin 0, jos ajatellaan, että lattia on 0, niin sitten korkeus on 0. Ja mitä nyt tapahtuu? Tippuu ja pysyy paikallaan. Pomppaaminen puuttuu. Ja pomppaamista varten tarvitaan vielä yksi rivikoodia. Esimerkiksi näin. Et jos se osuu siihen lattiaan, niin sitten nopeus muutetaan noin. Et nopeus on miinus 0,75 kertaa nopeus. Ja tässä tuo numero ilmaisee sitä, että miten kimmoisa se on. Ja siinä on miinusmerkki sen takia, että sen pitää muuttaa sen kertolaskun sitä suuntaa.
Okei. Eli tästä me voidaan nyt tätä yhteenvetoa, että fysiikan säännöt on matematiikkaa, joka peleissä tehdään ohjelmakoodilla. Tätä pidemmälle mä en mene nyt ohjelmakoodiin tai koodaamiseen tässä luennossa, mutta tämä on musta ihan hyvä esimerkki. Ja tästä ei ole pitkä matka vaikka Flappy Bird-peliin. Siinä on suunnilleen tuo sama koodi, mutta ehtolause on eri. Että jos pelaaja painaa nappia, niin silloin aina se nopeus muutetaan. Tuohan ei ole tasarytminen. Siinä on tommonen piu, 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 piu. Joo, kyllä. Tuo näkyykin tuossa Fiiren kursorin kohdalla, että milloin se pelaaja klikkailee. Okei. Flappy Bird on kuitenkin tosi yksinkertainen esimerkki, koska siinä on vain yksi liikkuva asia. Ja Angry Birdsissa esimerkiksi se menee sitten tällaiseksi se matematiikka. Perttu. Nyt kun mä katson näitä, niin mun aivot sulaa. Joo, se on ihan ymmärrettävää ja mä en mene tähän pidemmälle. Ja jos tätä haluaa opiskella, niin vaikka yliopistossa voi opiskella tällaista matematiikkaa ja fysiikkaa. Ja me voidaan nyt ottaa pieni jumppatauko, kun aivot sulaa. Hyvä. Eli puhutaan nimittäin seuraavaksi vähän liikuntatieteestä. Liikuntatiede tutkii sitä esimerkiksi, että miksi joku liikuntataito on helppoa tai vaikeaa ja miten sitä voisi opettaa paremmin. Ja tämä auttaa myös pelisuunnittelijaa, koska aika usein se pelaaja liikuttaa jotain vähintään sormiaan tai sitten vaikka jossain VR-miekkailupelissä sen pitää ihan osata miekkailla. Ja ihan hetki vielä. Kohta pääset jumppaamaan. Eli tässä näkyy Geometry Dash-peli. Ja kysymys teille, miksi toi oikeinpuolinen versio on helpompi? Sama peli, mutta siinä on vähän kaksi eri näyttöä. Joo? No koska siinä on ne eri niinku esimerkiksi ne piikit ja ne kaikki niinku Joo, itse asiassa ne on eri piikit. Joo. Niinkö? Ne on ehkä vähän eri aikaa, mutta siinä on sama kenttä periaatteessa, vaan tuo näyttö erilainen. Joo? Joo, siinä näkyy enemmän tuossa oikealla ja se auttaa ennakoimaan. Eli kun ihmisellä on niin kuin rajallinen reaktioaika, me ollaan vähän hitaita ja sitten meillä on keho, jota on painava ja hidas liikuttaa, niin me tarvitaan usein ennakointia. Eli meidän pitää arvioida, mitä tulee tapahtua ja miten me liikuttaisiin. Sen takia on helpompaa pelata kun ei tarvitse vaan tosi nopeasti reagoida. Ja tämä on aika yleinen suunnitteluongelma esim. Tanssipeleissä, missä vaikka esimerkiksi voit olla tuollaisia nuolia, jotka liikkuu ja sitten kun ne menee tuonne ylälaitaan, niin sitten pitää painaa sitä vastaavaa laattaa. Ja koska nuo nuolet näkee etukäteen, niin pystyy ennakoimaan, mitä pitää tehdä. Se on helpompi liikkua. Mutta tämä on itse asiassa tosi vaikea toteuttaa hyvin, jos pitää opettaa koko kehon liikettä eikä pelkkiä niitä jalkoja. Ja yksi ratkaisu, mitä me ollaan meidän tutkimusryhmässä kehitetty tähän, on tämmöinen uudenlainen tapa esittää tanssia ennakoitavasti, sillä että sen voisi vain mennä mukaan, vaikka ei tiedä, mikä se koreografia on. Eli mitkä liikkeet on tulossa. Tässä pelaaja on keskellä edessä VR-lasit päässä, ja liike tulee noita hahmoja pitkin tuollain aaltoina. Oletteko koskaan tehnyt aaltoa jossain yleisössä? Me voidaan vaikka... Kokeillaanko? Kokeillaan. Lähteekö tuolta aalto? Ja... Hienosti. Ja takaisin. Upeita aaltoja. Yes. Eli me tavallaan otettiin tämä tämmöinen yleisöaalto ja tehtiin siitä VR-tanssipeli. Ja Oisram, Niin, no, sä voisit testata. Okei, sori. Nyt voit jatkaa. Ai nytkö tää niinku alkoi oikeesti? Ihan musiikin. Te voitte tehdä käsillä ehkä kans jotenkin. No niin, pitää keskittyä. Valitettavasti yleisössä ei ole tilaa liikkua kokonaan täällä tuolien välissä. Mutta... Miten menee? Joo. Okei. Okei. Kohta tulee vähän vaikeampaa. Okei. Mulla lähtee aina, mä keksin aina vähän noita omia, mut Se on ihan hyvä. joo. Milloin se tulee? Tulee piruetti.
Varaa! Joo. Joo. Ja Aivot jäähty. hyvä. Hienoa. Ja ehkä niin kuin huomasitte tuossa lopussa, niin se meni aika sekavaksi toi meidänkin peli, kun siinä oli nopeata liikettä paljon. Eli ihan kokonaan tämä ongelma ei ole vielä ratkaistu. Ja jos te keksitte yleisen ratkaisun, että miten voi näyttää tanssipelissä tanssia, mitä vaan tanssia, sille, että sitä on helppo seurata, niin siinä on miljoonien eurojen bisneksen paikka. Okei, nyt jumppatauon jälkeen jaksetaan varmaan yksi aihealue vielä. Ja ajattelin, että puhutaan psykologiasta. Psykologia on tiede, joka tutkii esim. Ajattelua ja tunteita ja käytöstä. Psykologiassa on monta eri osa-aluetta, joita pelisuunnittelussa voi hyödyntää. Yksi on se, että ohjataan pelaajaa sille, että se pelaaja ei oikeastaan tajukaan, että sitä ohjataan. Luet Niin kuin ensin tässä. tämän, sitten luet tämän, sitten tämän ja tämän luet vasta lopuksi. Eli moni ehkä teistä luki on juuri tuossa suunnitellussa järjestyksessä. Ja tämä johtuu psykologian ilmiöistä, kuten siitä, että suuret ja kirkkaat asiat kaappaa huomioon. Oho. Sama voisit hyödyntää vaikka pelien kenttäsuunnittelussa, niin kuin tässä pelissä Journey. Ja siinä on tuo vuori tehty sellaiseksi, että sitä kohti hakeutuu ihan huomaamatta. Että pelisuunnittelijoiden ei tarvinnut laittaa sinne mitään opaskylttejä tai muuta. Ja sitä kautta ehkä pelaaja on enemmän sisässä siinä maailmassa. Toisaalta jotkut pelit käyttää psykologiaa vähän niin kuin huijaamaan. Että yritetään luoda sellainen tunne, että nyt pitää toimia nopeasti ja vaikka käyttää rahaa peliin. Ja tässä tämä Clash Royale-pelin mainos on enkuksi, mutta se yrittää siis luoda kiireen tuntua, että nyt mun pitää ostaa ja jos en osta, niin missään tosi paljon. Eli se sanoo, että tämä on erikoistarjous vain sinulle, koska olet niin hyvä ja pääsit juuri uudelle areenalle ja on 5 kertaa parempi hinta kuin normaalisti ja kohta se tarjous jo loppuu. Ja tietenkin, jos pelaaja ei osta, niin hyvin todennäköisesti se sama tarjous tulee uudestaan, koska eihän se pelifirmalta ole pois. Ne yrittää kuitenkin sulta saada sen rahan. Ja voi olla, että se on vielä parempi tarjous, jos et heti osta, koska ne pelit vähän koittaa silleen mitata. Silloin sä huijaat niinku pelihommia. Se on vähän sellainen Huijareita huijat. Joo, se on vähän semmoinen kisa, että kumpi on fiksumpi, se pelin rahastussuunnittelija vai se pelaaja. Perttu, tuolla on yksi kysymys ehkä. Okei. Se on silleen, että ne yrittää niinku tehdä, että ne ostais sen niinku nyt, että ne luulee, että ne niinku se lähtis eikä pysyvästi. Niin, että se pitää nyt heti ostaa. Siinä yhden päivän sisällä tai muuten se lähtee. Kyllä. Se tulee jonkun kuukauden päästä sen. Joo. Okei. Se vielä halvemmin se lähtee. Kyllä. On siis, jotkut tarjoukset toki on oikeasti vain yhden kerran, mutta aika usein ne pelit koittaa tosiaan niin kuin vähän kokeilla, että mitä se pelaaja on valmis maksamaan, kun ne pelit on näitä niin sanottuja free-to-play-pelejä, eli joiden se peli itsessään ei maksa mitään ja kaikki raha käytetään siellä pelin sisällä. Okei. Psykologiasta voisi puhua vaikka kuinka kauan, mutta koska meillä on rajatusti aikaa, niin ajattelin, että puhutaan tässä lopussa tunteista. Perttu, onko tällä nyt jotain tekemistä niin sanottujen tunnetaitojen kanssa? Joo, kyllä tämä niitäkin koskettaa. Alakoulussakin Suomessa kai nykyään yhä enemmän Joo. pyritään opettamaan tunnetaitoja, että esimerkiksi me havaittaisiin, mitä me oikeasti tunnetaan ja miten se vaikuttaa meidän käytökseen. Okei, mutta pääpointti, jonka haluaisin täällä sanoa, on se, että pelit voi olla muutakin kuin hauskoja tai tylsiä. Niissä voi tuntea paljon hyvin erilaisia tunteita. Ja miksi se on tärkeää on, että jos peli onnistuu herättämään tosi vahvan tunteen, niin siitä usein haluaa kertoa kavereille, sitä jää miettimään ja sellaiset pelit menestyy. Ja pelit on taidemuoto, joka voi välittää ihan kaikkia samoja tunteita kuin kirjat ja elokuvat, koska peleissä voi olla suht samanlaisia tarinoita. Mutta lisäksi peleissä pelaaja toimii itse ja tekee päätöksiä, ja niiden päätösten kautta voi kokea esimerkiksi syyllisyyttä tai ylpeyttä tai katumusta. Ja tässä nämä näkyvät pelit Undertale ja Life is Strange on hyviä esimerkkejä tällaisesta, että niissä on sellaisia tosi vaikeita päätöksiä, joita pitää miettiä, että mikähän tässä on oikein ja väärin, ja ei ole sellaista selkeää ratkaisua. Sitten ne on usein sellaisia
että jollekin aina käy huonosti ja sit, kenestä mä välitän eniten ja näin poispäin. Okei, niin kuin elämää. Jep, se on kuin elämä. Eli hyvä peli voi olla hauskan lisäksi myös vaikka liikuttava tai jopa itkettävä. Ja tästä on hyvä esimerkki Gris. Mä pelasin itse tämän vasta viime joululomalla. Tämä on jo aika vanha peli, mutta se on ihan tajuttoman kaunis ja taisin kyllä itkeäkin, vaikka tämä peli kertoo sen tarinan ilman tekstiä, ilman ääntä. Eli kokonaan vaan musiikilla, liikkeellä, toiminnalla ja kauniilla kuvilla ja animaatioilla. Onko sä Perttu nyt ok? Joo, kyllä mä nyt Joo, oon joulusta on toipunut. kuitenkin aika pitkä aika jo. Jep. Eli katsotaan tähän loppuun nyt Grisin traileri. Wow, se oli kaunista. Joo, ja mä unohdin vielä sanoa sen, että tämä peli itse asiassa perustuu psykologiseen teoriaan surun 5 vaiheesta, eli se seuraa niitä 5 vaihetta. Eli se on hyvin selkeästi psykologiaan pohjautuva. Okei, tässä oli kaikki, mitä mä sain tähän mahtumaan tähän esitykseen, ja tuossa on vielä muistutuksena vähän siitä. Ja toivottavasti pystyin antamaan selkeitä esimerkkejä, miten pelisuunnittelussa voi hyödyntää kaikkia näitä asioita, kuten matematiikkaa, fysiikkaa, runoutta tai vaikka psykologiaa. Tämä oli Perttu ihan mahtavaa. Nyt on yleisökysymysten vuoro, mutta te voitte miettiä kysymystä, niin mulla on täällä ensimmäinen kysymys kuitenkin. Miten tullaan pelisuunnittelijaksi? Joo, eli nykyään pelisuunnittelua voi opetella koulussa, yliopistoissa, mutta voi itsekin harjoitella. Ja tosi hyviä tapoja lähteä alkuun on vaikka lähteä muuttelemaan kortti- ja lautapelien sääntöjä. Eli ei tarvitse aina seurata niitä, voi hyvin kokeilla, että mitäs jos tämän säännön muuttaakin näin, niin miten se peli toimii, sitten kannattaa pelitestata. No, niin, mutta kai se nyt kerrotaan muille pelaajille myös. Joo, se on totta, että yhdessä kanssa sopii. Ja sitten toinen on, että aika monessa koulussa on nykyään erilaisia iltapäiväkerhoja tai kaupungit järjestää pelintekokerhoja. Ja nyt siellä on jo kättä ylhäällä. Mä otan sieltä, ole hyvä. Okei, siistiä. Niin, ja me toistellaan näitä kysymyksiä, kun se toi kamera on tuolla. Että sä oot pelannut ton Chrisin jo oikeasti läpi. Hienoa. No hei, mun on pakko jatkokysymys esittää sulle. Itkikö sinä? Tää on tietenkin vähän henkilökohtaista, mutta et, joo. Kaikki on niin herkkiä kuin sinä. Näin se varmaan on. No niin, seuraava kysymys. Ole hyvä. Miten sä teit sun ekan pelin? Joo. Eli mulla oli silloinhan se oli vuonna 83, 84, jotain tällaista. Ei ollut internettiä, ei ollut. Mun isä osti mulle sellaisen tietokoneen, mitä ei ollut kellään kaverilla, niin mä en voinut kopioida pelejä. Sitten mun oli vähän niin kuin pakko opetella tekemään. Mä jostain tietokoneen lehdistä katoin mallia ja siinä oli semmoinen basic-ohjelmointikieli ja sillä mä sitten sain tehtyä. Okei, wow. Ole hyvä. Mun iskä itse on pelintekijä. Sun iskä on pelintekijä. Tuleeko sustakin pelintekijä? En mä
Ei vielä voi tietää. Ja se voi olla ihan hyvä harrastuskin, ei tarvi ammatikseen ottaa. Niin ja sitten voi olla pelintekijä, vaikka ei iskä olisikaan pelintekijä. Myös se. Niin voi tulla. Joo. Ole hyvä. Se oli tuohon edemmäs, mutta jap. Millainen se peli oli, jonka sä teit ekana? Millainen se oli se sun eka peli? Joo, se oli semmoinen tasohyppelypeli. Ja siinä mä muistan sen, että mä aluksi tein sen hypyn silleen, että se meni ja sit siitä kautta mä just opin sen, että sen pitää olla silleen, että siinä on se nopeus. Semmoinen koodi, niin kuin mä näytin tässä, että se nopeus muuttuu, eikä se pysy vakiona. Joo, Mä toistan, varmaan. tää on vähän niinku semmonen on very se Arken Jungle Chang. Okei, hyvä. Sulla on kysymys. Joo, itse asiassa mä tein demoja kanssa välissä silloin, kun mä olin ehkä niin kuin 8-luokasta lukion ykkösellä. Mitä toi tarkoittaa, että oot sä tehnyt demoja? Mitä demoja? Siis kyllä mä tiedän, mitä niin esitykset Demot on siis sellaisia, missä näytetään vaikka, että miten hyvin osaa koodata jotain tietokonegrafiikkaa, että miten nopeasti saa sen toimimaan. Silleen, että on kilpailuja, joissa niin kuin mitataan, että ootko sä paras koodari tai paras graffari tai muuta. Hei, me jatketaan vielä kysymyksiä, mutta te siellä, kiitoksia teille. Aalto-yliopisto, Espoon kaupunki, Musiikkiteatteri Kreetta-tuotanto ja minä A. Oisram kiitämme teitä. Moikka!